Sivulla Egypti ensimmäinen vastustaja maailmanliigassa. Lähdetäänkö sun mielestä parhaasta mahdollisesta vastustajasta liikkeelle, kun heidät saadaan vielä Tampereelle? No en osaa kyllä sanoa, että oikeastaan lähdetään vähän niin kuin pystymään tästä liikenteeseen, koska ei mitään tietoa joukkueesta muuta kuin, että ihan pari maailmanluokan kaveria löytyy, hakkuri ja passari, että toisaalta vähän huono tilallinen, mutta taas sitten niin mielenkiintoinen nähdä, että minkälaisella porukalla tulee ja mä uskon, että pystytään kuitenkin haastamaan 2 kertaa ne hyvin. Tunnet paljon lentopalloilijoita maailmalla ja harvoin on ollut sellaista tilaisuutta, kun äsken tuossa selailtiin kirjaa, että tosissaan joukkuekuvasta 2 puolituttua kasvoa ainoastaan löytyy. Onko tämä toisaalta myöskin semmoinen kiva puoli lähteä peliin, että saa keskittyä siihen oman joukkueen tekemiseen enemmän? Kyllä se on tärkeä homma, että niin kun on ennakkotietoa joukkueesta ja näin poispäin, mutta ei se ikinä tee sitä niin kuin mahdotonta, että tosiaan yhdessä erässäkin saatetaan ratkaista jo peli tuommoista joukkuetta vastaan, että kun saadaan ne syömähampaat kiinni ja sitten taas se auttaa siinä seuraavaan peliin, että tiedetään mitä tehdä ja miten tehdä, niin se on ihan hyvä lähtökohta kyllä. 2006 Oulussa Suomi aloitti maailmanliigataipaleen Portugalia vastaan. Se oli samalla sun ensimmäinen maaottelu ennen ensimmäistäkään liigapeliä. Nyt kokemusta on molemmista vähän enemmän ja kokemusta jo Italiasta vähän Turkistakin. Kuinka eri mies Urpo Sivula tänään on kuin silloin Oulussa? Ihan sama mies edelleenkin, että tietenkin pikkusen enemmän osaan palloa pelata, mutta muuten ihan kauttaaltaan sama äijä. 38 peliä maailmanliigassa, se on aikamoinen meriitti jo tässä vaiheessa. Mikä sulla on päällimmäinen muista maailmanliigasta? No se saattaa olla jopa se ensimmäinen peli Portugalia vastaan, että kun siinä pääsi muutama pisteekin tekemään ja siitä lähtien kun on päässyt olemaan mukana, niin mun mielestä tämä on ehkä niin kuin lentopalloilijalle yksi niin kuin hienoimmista turnauksista, että tosiaan näkee vähän kaiken näköistä joukkuetta ja näkee uusia maita ja sitten koko ajan joudut pelaamaan joka viikonloppu kovalla tasolla, niin mikä sen parempaa.